Okay, so let's do this test. This is Stacy, Auntie Stacy, and I am at the health center in Ylöjärven. Olen Auntie Stacy. Ja olen terveyskeskuksessa. Ylöjärven terveyskeskuksessa. Ja tänään saattaa lunta. It's snowing today. A little bit of rain. Vähän saattaa vettä. Ja on keskipäivä, in the middle of the afternoon, about 11:30 almost. And because I had a bit of a sore throat and fever, I had to come get a corona test because I was working at daycare. Koska minulla oli vähän kuuma ja kurku kipeä. Minun täytyy mennä terveyskeskukseen. Siksi olin töissä päiväkodissa. Okay, so I'm gonna stop filming now. Nähdään. See you.